Anna Lahti ja me panemme nyt töpinäksi ja aloitamme ensimmäisellä tentillä. Täällä ovat jo vieraat valmiina vasemmalta. 30 ja sitä nuorempien poliitikkojen ryhmä on tässä nyt esillä. Iiris Suomela, vihreiden kansanedustaja ja valtuutettu Tampereella. Pinja Perholehto, Demarinuorten puheenjohtaja ja valtuutettu Hyvinkäällä. Seida Sohrabi, kokoomuksen ehdokas Helsingissä, ja Miko Bergbom, PS-nuorison puheenjohtaja, ehdolla Sastamalassa. Tätä ryhmää tenttaa Ilta-Sanomien politiikan toimittaja Olli Varis. Ole hyvä, Olli. Kiitoksia ja tervetuloa tänne myös minun puolestani. Mennään suoraan asiaan ja aloitetaan ilmastopolitiikalla. Sehän kiinnostaa kaiken ikäisiä tietenkin. Iiris Suomela, kerrot Ilta-Sanomien vaalikoneessa kannattavasi ajatusta ilmastohätätilan julistamisesta kotikuntaasi Tampereelle. Kannatat myös ruuhkamaksuja. Vihreät ottaisivat ne käyttöön suurimmissa kaupungeissa. Ruuhkamaksut olisivat liikenne- ja viestintäministeriön mukaan kuitenkin marginaalinen päästöjen vähennyskeino esimerkiksi liikenteen päästökaupan rinnalla. Niin miksi kaupunkiseudulla pitäisi ottaa ruuhkamaksut käyttöön? Kyse on oikeudenmukaisuudesta. Kaupungeissa on kaikista eniten vaihtoehtoja tarjolla autoilulle. Yhä useampi voi kulkea pyörällä tai joukkoliikenteellä. Tähän tehdään Tampereellakin panostuksia esimerkiksi ratikan myötä. Ja silloin sitä autoilua on helpompi vähentää siellä kuin esimerkiksi syrjäseuduilla. Me tiedetään liikenteen ja viestintäministeriön arvion mukaan, että sitä autoilua pitää vähentää. Reiluinta on tehdä se kaupungeissa. Ja siksi ruuhkamaksut on tärkeä osa kokonaisuutta. Ne ei ole ainoa keino, mutta on tärkeä osa kokonaisuutta. No otetaan tässä heti tämmöinen perinteinen käsiäänestys. Kuka muu teistä kannattaa ruuhkamaksuja? Pinja Perholehto, edustat pääministeripuolue SDP:tä ja tämähän löytyy myös hallitusohjelmasta tämä kirjaus siitä, että selvitetään ruuhkamaksujen käyttöönotto. Pitäisikö siis ruuhkamaksut ottaa käyttöön vaikkapa siellä kotikunnassa Hyvinkäällä? No itse tarkastelen ruuhkamaksuihin liittyvää kysymystä lähinnä niin, että mun mielestä on hyvä, että asiaa selvitetään ja en vastusta sellaisen lainsäädännön luomista, jolla ruuhkamaksut olisi mahdollista ottaa käyttöön, mutta ne on kuntakohtainen kysymys tietenkin. Esimerkiksi meillä Hyvinkäällä en pidä sitä realistisena vaihtoehtona, mutta kuten Iiris tuossa hyvin avasi suurempien kaupunkien roolia, niin mielestäni siellä on ihan hyvä paikka tarkastella tätä kysymystä. Eli vaikkapa Helsingissä ja Tampereella tulisi ottaa? No Helsingin ja Tampereen valtuustot saavat itse sen varmasti päättää. No siellä oli Miko Bergbomilla oli käsi pystyssä. Eikö ruuhkamaksut maistu Sastamalan miehelle? Ei maistu ja kyse ei todellakaan oikeudenmukaisuudesta, vaan kyse on käytännössä vain ja ainoastaan rahastuksesta. Täytyy muistaa, että seutukunnista liikutaan Tampereelle ja seutukuntiin tarjottava julkinen liikenne ei kykene kilpailemaan henkilöautoliikenteen kanssa. Ruuhkamaksut, kuten tässä tuli ilmi, niin ei myöskään poista sitä auton käyttöä, jolla voidaan nähdä, että se käytännössä on tarkoitettu tulonsiirtoautomaatiksi kunnille ja valtiolle todennäköisesti myöhemmässä vaiheessa. Niin tämän takia mä en pysty sitä kannattaa. Meidän autoilun kustannukset sekä autovero on jo nykyisyydessään niin korkeat, eikä julkinen liikenne pysty tarjoamaan vaihtoehtoja tällä hetkellä niille ihmisille, joille auto on välttämätöntä. Tämän takia en pysty kannattaa ruuhkamaksuja. Niin kerrot myös pitäväsi ilmastohätätilan julistamista typeränä ideana ja ilmoitat, että Sastamalassa ei ole ilmastohätätilaa. Asutko eri planeetalla Iiris Suomelan kanssa, kun hän on valmis julistamaan hätätilan Tampereelle, eikä Sastamala ja Tampereen välissä ole kuin 53 kilometriä? Onko ilmastonmuutos totta kuitenkin? Siis viimeisimmän tiedon mukaan me asutaan samalla planeetalla ja myöskin samassa maassa, mutta ilmastonmuutos on totta. Mutta se, että meidän ei tarvitse julistaa hätätilaa sen eteen. Ilmastohätätila on poliittinen julistus, jolla pyritään käytännössä saamaan vihreille näkyvyyttä, sen lisäksi pelottelemaan nuoria, jotta he äänestäisivät vihreitä. Tämä on tämän ilmastohätätilan ainoa tarkoitus. Meidän pitää tehdä järkeviä toimia, joilla on järkeviä vaikutuksia, eikä pelotella ihmisiä jollain hätätiloilla, koska Suomi ei pysty tätä kriisiä yksin ratkaisemaan. Se, että Tampereella julistetaan ilmastohätätila, ei pelasta maapallon globaalia ilmastoa. No mitä Seida Sohrabi, kokoomuksen kuntavaaliehdokas, tulisiko Helsinkiin nyt ottaa hätätilat käyttöön ja ruuhkamaksut samoin? No ehdottomasti ei. Että kyllä mä oon enemmän tässä Mikon kanssa samaa mieltä. Että jos ruuhkamaksuja tarvitaan, niin ne tarvitaan Kiinaan. Siellä se todellinen hätä oikeasti on. Meillä on Kiina, Yhdysvallat, no EU tulee kolmantena, jotka saastuttavat ja likaavat tätä maailmaa. Meillä on katto yhteinen ja kyllä me toimia tarvitaan. Me voidaan miettiä, miten me energiatehokkaasti lämmitetään asuntoja, miten me opetetaan lapsille sammuttamaan valoja, konkreettisia pieniä tekoja. Kyllä mä näen, että tämä ilmastoasia ei ole nyt kuntakysymyksen se keskeinen asia. Ja musta on jotenkin kummallista, että vihreiden Iiris Suomela sanoo, että se on oikeudenmukaisuus
kysymys. Mä en ehkä itse oikein ymmärrä, miten oikeudenmukaisuus liittyy tähän ilmastokysymykseen. Eli en kannata ruuhkamaksuja. Voin mielelläni kertoa. No mutta otetaan vielä Seida Sohrabilta se, että riittääkö se lamppujen sammuttelu täällä. Helsinki on nyt kuitenkin Suomen suurin pääkaupunki ja liikenteen päästöjä ollaan rajusti vähentämässä, niin mikä on se kokoomuksen pelikirjassa, millä tavoin niitä liikenteen päästöjä vähennetään? Me nähdään kokoomuksessa, että ne tapahtuu kansainvälisellä tasolla, nämä toimet. Nimenomaan ilmastotoimet tapahtuu valtakunnallisella ja kansainvälisellä tasolla. Lamppujen vaihtaminen oli vain konkreettinen esimerkki, mitä voimme opettaa lapsille. Ei ole pahitteeksi, että kun vessasta lähtee, niin valot sammuttaa perästään. Se on ihan niin kuin hyvä esimerkki, vaikka ei nyt tähän tilanteeseen, tähän kysymykseen nyt niin kuin tavallaan avaava sinänsä. Iiris Suomela, niin minkälainen, siellä oli tulossa jonkinlaista oppia tähän vai? Eli mihin? Ilmastonmuutos uhkaa jo nyt miljoonien ihmisten henkeä ja terveyttä, ja me voidaan jakaa koko maailma miljooniin pieniin porukoihin ja sanoa, että yhdelläkään niistä ei ole väliä. Se ei ole loogisesti kestävä argumentti, vaan jokaisen teoilla on väliä. Yksi suomalainen tuottaa 6 kertaa yhtä paljon päästöjä kuin yksi intialainen. Eli vaikka me saataisiin meidän päästöt puolitettua, niin ne päästöt olisivat edelleen 3-kertaiset suhteessa yhteen intialaiseen. Kyllä se silloin tarkoittaa, että globaalilla pohjoisella on aivan poikkeuksellisen suuri velvollisuus vähentää päästöjä, ja ne päätökset tehdään nimenomaan kunnissa. Pelkkä valojen sammuttaminen ei nyt kyllä riitä. Työ on aika kova viesti ilmastonmuutoksesta valtavan huolestuneille nuorille. Mutta onko kuitenkin siellä Tampereen seudulla, jos Pirkanmaalla sitten pysähdytään tietulleihin, onko se tavallaan, kuten sanottua, niin se on täysin marginaalinen keino esimerkiksi tähän liikenteen päästökauppaan verrattuna, niin onko tavallaan se ruuhkamaksujen käyttöönotto tässä nyt mikään suurempi tie onneen? Tampereen tavoite on olla hiilineutraali 2030 mennessä. Se on puolueiden yhteinen tavoite, myös kokoomuksen tavoite. Ja kun tällainen on kerran yhdessä sovittu, niin tarvitaan myös toimia. Meille ne ruuhkamaksut on ihan olennainen osa liikenteen päästövähennysten saavuttamista. Sitä ne on kyllä myös Helsingissä. Helsingin päästövähennystavoitteisiin ei päästä ilman ruuhkamaksuja. Tästä on olemassa HSL:n selkeää dataa ja tutkimusta. Mutta kaikki täällä ei ehkä ole sitten sen tutkitun tiedon tai ilmaston puolella aidosti. Joo, ihan nopeasti haluan tähän vastata. Liikenteen päästöt on aika kuitenkin marginaalinen osa Suomen päästöistä, josta 1/5 alle, koska 20%. henkilöautoliikenne ei muodosta 1/5 kokonaispäästöistä. Energiaratkaisut on se, millä me voidaan vaikuttaa. Ja jos mä oon nyt oikeassa, niin Maria Ohisalo on vastannut vaalikoneessa, että hän ei kannata esimerkiksi kaupunkeihin niin pienydinvoimaloita. Ja näillä pienydinvoimaloilla me voidaan nimenomaan tuoda kestävää ja päästötöntä energiaa meidän kuntiin ja sitä kautta koko Suomeen, jolla on aitoja vaikutuksia. Mun mielestä aika mielenkiintoista, että vihreät profiloituu ilmastonmuutos niin kuin myönteisenä puolueena, joka pyrkii torjumaan sitä, mutta samaan aikaan kun kysytään konkreettisia toimia muun muassa pienydinvoimaloilla tai suuremmilla voimaloilla, niin sit ollaan vastustamassa niitä. Pienydinvoimaloita ei ole vielä olemassakaan, me ollaan 10 vuosien päässä käyttöönotosta. Mutta se, että te sanotte, että te vastustatte niitä, niin se on jo merkki siitä, että te ette edes halua niitä. Luitko puheenjohtaja Ohisalon perustelut? Mikä ne perustelut oli silleen, että niitä ei ole olemassa? Yksi perustelu on nimenomaan se, että näitä voimaloita ei ole vielä lähelläkään kaupallista käyttöönottoa. Silloin ne ei valitettavasti vielä ensi valtuustokaudella ole osa ratkaisua. Voidaan edistää, voidaan tehdä tutkimusta, mutta käyttöön niitä ei saada ennen kuin teknologia on kunnossa. Niin, selvä. Tästä liikenteen päästöistä vielä sen verran, että se on tänäänkin ajankohtainen aihe, koska liikenneverotyöryhmä esitti polttoaineveron korotusta 10 sentillä per litra. Tästä asiasta ei päätä kunnissa, vaan tämä on valtakunnan tason asia. Mutta perussuomalainen nuoriso on tehnyt kansalaisaloitteen polttoaineverojen alentamisesta, niin Miko Bergbom asteikolla 4-10, kuinka realistisena pidät sitä ajatusta, että maan hallitus tarttuisi tähän perusnuorten bensakapinaan, kun nyt tämä ikään kuin juna on puksuttamassa ihan toiseen suuntaan? No jos se on rehellinen, niin en usko, että hallitus tarttuu siihen, mutta ehkä tämän keskeinen sanoma tämän kansalaisaloitteen on se, että se antaa nimenomaan keskustalle painetta, että he eivät alistu muun hallituksen päätöksiin tämän liikenteen polttoaineverojen korottamisessa. Eli nimenomaan, että keskusta huomaa, että okei, kansalaiset näyttää, että me emme halua enempää korotuksia. Polttoaine maksaa nyt jo liikaa ohessa muiden autoilun kustannusten kanssa, ja tämä kansalaisaloite signaloi heille, että heillä ei ole enää varaa ottaa yhtään mahalaskua kannatuksessa. Meillä on nyt hallituspuolueen kansanedustaja, pääsette Perholehto ja Sohrabia hetken päästä ääneen, mutta kansanedustaja on paikalla, niin hallituspuolueen kansanedustaja, niin pitäisikö bensaverotusta nyt vielä kiristää tällä vaalikaudella?
No, mehän ollaan tehty jo ne indeksikorotukset, mitä bensaveroon monina kausina ollaan tehty, ja se toimi on ikään kuin takanapäin. Tulevaisuudessa on tulossa meidän liikenteen päästövähennyksiin tähtäävä työ, missä verot on osa ratkaisua. Tällä viime viikkojen aikana oppositiopuolet on ollut valtavan huolissaan kestävyysvajeesta, ja sitten samalla ehdotetaan satojen miljoonien verotulojen menetyksiä. On ihan selvää, että ei voida sovittaa yhteen yhtälöä, missä alennetaan veroja, lisätään menoja, ollaan huolissaan velasta, ollaan huolissaan alijäämästä, jolloin myös sitä veropuolta pitää pystyä katsoa myös siellä ilmastonmuutoksen hillinnässä. Vihreiden linja ei ole, että ilmastonmuutosta hillitään pelkästään käyttämällä rahaa. Tuleeko lisää bensaverojen kiristyksiä, jos se on vihreistä kiinni? No, meidän pitää miettiä se tapa, millä me saadaan pidettyä autoilun määrä samana tai käännettyä se laskuun. Tästä on liikenne- ja viestintäministeriön selkeä data. Siihen on monia eri keinoja. Ja esimerkiksi mainitsemasi liikenteen päästökauppa on yksi keino, joka voisi olla varsin toimiva. Tästähän Aallon tutkijat on esittänyt monia hyviä malleja. Niistäkään valitettavasti ei ole kaikki puolueet kauheasti innostuneet, koska tunnistetaan, että kaikille ilmastonmuutos ei ole vakava asia. Se on harmi. No niin, päästään tästä, jatketaan veroista ja mennään talouteen. Valtio jakoi viime vuonna kunnille miljardikaupalla koronatukia, minkä vuoksi kunnissa, vaikkapa Perholehdon kotikunnassa Hyvinkäällä on tehty ylijäämää. Nämä koronatukien luoma talousihme on tietysti vain sumuverho, ja kysymykset talouden tasapainottamisesta tulevat monissa kunnissa eteen hyvin pian. Kuntaliiton mukaan totuuden hetki koittaa jo ensi vuonna 2022. SDP ilmoittaa kuntavaaliohjelmassaan, että kuntien veropohjaa on kehitettävä reilummaksi. Pinja Perholehto, mitä tämä veropohjan kehittäminen reilummaksi oikein tarkoittaa? Minkälaisia veronkiristyksiä SDP kunnissa ajaa? No aivan ensin on pakko tarttua tähän viime vuoden koronatukien ylikompensointiin. On ehdottomasti eri mieltä siitä, että olisi ylikompensoitu jotain. Ennen kaikkeahan ne varat on tarkoitettu siihen pandemian hoitoon ja myös siihen jälkihoitoon, jotta ei syntyisi jatkossa yhä enemmän niitä kustannuksia esimerkiksi mielenterveysperusteisesti. Se, mitä me tarkoitetaan oikeudenmukaisella verotuksella, tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että tilkitään siellä kunnissa veropohjan aukkoja. Eli ollaan puhuttu samalla tavalla hallituksessa verovälttelystä ja siitä, että kun saadaan kaikki mahdolliset verovarat kassaan, niin ei tarvitse esimerkiksi lähteä korottamaan veroja. No kuitenkin nyt yksi konkreettinen esimerkki nyt tässä on saatava varmaan ulos, niin mitä se tilkitseminen, miten se tehdään? No yksi keskeinen keino varmasti, mitä siellä kunnista tarkastellaan, ne liittyy yhteisöverotukseen, siihen minkä verran yritykset kunnista maksavat yhteisöveroa. Eli pitäisi maksaa enemmän vai? No ei välttämättä enemmän, mutta mitä enemmän saadaan vaikkapa yrityksiä sinne kuntaan, niin sen enemmän niitä verotuottoja siellä luonnollisesti tulee. No, Mikko Bergman. Joo, tuosta yhteisöverosta on sanottava, että niin kuin käytännössä eurooppalainen suunta on tällä hetkellä se, että se on laskeva ja todennäköisesti Suomi joutuu myös tulevaisuudessa tähän suuntaan menee. Mutta yksi semmoinen veropohjan tilkitseminen niin olisi vaikka nämä AY-liikkeiden voitot, että teillä kun on sinne kontakteja demareissa, niin voisitte mahdollisesti vähän vinkata tästä näin. Niin en tiedä, oletko huomannut, mutta mehän ollaan esitetty esimerkiksi listaamattomille yhtiöille, me ollaan esitetty myös AY-liikkeelle veroja, niin, että se koskee myös työnantajapuolta. Minusta on mielenkiintoista, että tässä keskustelussa jokainen kerta tartutaan sinne työntekijäpuolen liittoon, kun aivan yhtäältä esimerkiksi tuolla Etelärannan puolella on näitä verovapaita yhteisöjä. Vihreiden kuntavaaliohjelmassa puhutaan kivoista kouluista ja oikeudesta kivoihin asioihin. Näillä kivoilla asioilla on kuitenkin hintalappunsa ja vihreät väläyttävät vaaliohjelmassaan kiinteistöveron korottamista. Niin Iiris Suomela, kerro miksi oman talon isolla asuntolainalla ostaneen pitäisi maksaa talonsa omistamisesta vieläkin enemmän suuremman kiinteistöveron muodossa? Meidän on kerättävä verotuloja jostain, ja kiinteistövero on yksi oikeudenmukaisimmista tavoista kerätä veroja. Tässä Pinja mainitsi aiemmin verovälttelyn. Kiinteistöveroa on hyvin vaikea vältellä, ja henkilö, joka omistaa suuren arvokkaan kiinteistön, voi siitä pientä veroa maksaa. Kiinteistöverohan ei ole... Eikö nyt maksa jo? Ne riippuu kunnasta. Meillähän on haarukka valtakunnallisesti asetettu, mihin kukin kunta on sitten itse päättänyt, että mihin se veroprosentti asettuu. Valitettavasti, kun kunnissa on lähdetty taloutta tasapainottamaan, sitä ollaan tehty palveluja leikkaamalla, mikä näkyy esimerkiksi Tampereella huostaanottojonoina ja ihan valtavana kärsimyksenä varsinkin lasten ja vanhusten keskuudessa. Huomattavasti oikeudenmukaisempaa olisi tehdä se tasapainottaminen tasapainoisesti niin, että myös veroja katsotaan, ei pelkästään niitä palveluja.
Ja näin ollaankin Tampereella tehty. Toivoisin, että muuallakin tartuttaisiin samaa. Eli isoissa taloissa asuvilta ainakin iirissuomalaiset valmis sitä kiinteistöveroa lisää napsaisemaan. Kokoomus ei halua korottaa veroja, mutta kuntavaaliohjelmasta jää epäselväksi, miten kunnissa on tarvittaessa tasapainottava taloutta. Seida Sohrabi, ilmoitat Ylen vaalikoneessa, että jos taloutta on tasapainottava, olisit valmis leikkaamaan sosiaalietuuksia. Mitä etuuksia olisit valmis leikkaamaan ja miksi? Joo, kunnat tarjoaa tietynlaisia etuuksia ja mun mielestä meidän täytyy laittaa ne tulot ja menot paperille ja katsoa, mistä me voidaan karsia. Mua häiritsee tässä keskustelussa se, että koko ajan keksitään uusia tapoja niin kuin kerätä sitä veroa. Ja verot on kuitenkin ihmisten rahoja. Ja mä en usko, että tätä Suomea on rakennettu ja tullaan rakentamaan sillä, että vaan kerätään pois ihmisiltä eikä anneta mitään takaisin. Paras tapa luoda työtä, paras tapa luoda hyvinvointia on tarjota ihmiselle työtä, ihmiselle verotuloja ja sitä kautta saada niitä. Se, että me koko ajan kerätään jengiltä pois, niin ei se anna heille takaisin yhtään mitään. Ja tällä hetkellä hallitus on antanut kunnille ihan roppakaupalla rahaa, osa niistä ihan syystäkin koronan toimiin, mutta esimerkiksi tämä oppivelvollisuuden pidentäminen tai vaikkapa kuntakokeilu, mikä tuli, niin kun rahaa on annettu, niin syksyllä tullaan tilanteeseen, että ei rahaa enää tule ollenkaan. Että eihän sitä rahaa voida koko ajan vaan antaa, vaan pitää keksiä uusia keinoja, että miten se saadaan se työllisyys kasvuun. Miten saadaan ne yrittäjät tuntemaan, että heidän kannattaa pitää kaupat auki, eikä lähteä vaikka. Meillä on esimerkiksi tosi paljon meidän ikäisiä nuoria, jotka miettii, että ei tämä Suomi enää tunnu siltä maalta, että täällä voisi tehdä työtä ja tienata sitä rahaa itselleen. Mutta mikä sosiaalietuus voisi mennä leikkuriin? Mä en osaa vielä ihan täysin sanoa, että mikä se sosiaalietuus on, mikä menisi leikkuriin, mutta mä oon valmis katsomaan kaikkia niitä eri sosiaalietuuksia ja korotuksia, mitä on olemassa, mitä kunta tarjoaa, että olisiko siellä jossakin, mitä voidaan leikata ja miettiä. Mutta tämä jälleen kerran on hyvä esimerkki, yksi niistä esimerkkeistä, miten voidaan asiaa viedä eteenpäin. No, perussuomalaiset paaluttaa vaaliohjelmassa, että turhista, toissijaisista ja haitallisista menoista on leikattava, niin onko maahanmuutosta leikkaaminen se taikatemppu, jonka avulla kunnat saavat taloutensa tasapainoon? Ei se toki mikään taikatemppu ole, eikä Kunnat siitä päätä. Joo, no kunnilla on aika montakin asiaa, missä ne voi päättää erilaisista asioista, mutta toki en ole lukenut niin paljon taloustieteen kirjoja kuin edustaja Suomela tuossa, että en osaa sinänsä ottaa tätä kantaa. Mutta kiinteistövero, esimerkiksi tämä, niin se on suora tulonsiirto jälleen kerran omakotitaloasujilta. Tässä kaikessa keskiössä on se, että pyritään käytännössä näivettämään meidän maakuntaa ja siirtämään ihmiset käytännössä kaupunkeihin. Tämä on se kiinteistöveron noston lopullinen tarkoitus. Suomessa on maailman korkeimpia veroasteita, eikä meillä ole enää varaa nostaa sitä. Tämä Suomi ei ole houkutteleva paikka yrityksille, eikä se ole houkutteleva paikka korkeakoulutetulle nuorille, kuten Seida tässä äsken toi hyvin ilmi. Meidän pitää lähteä ihan ensimmäisenä karsimaan meidän hallinnosta, joka on ylisuuri, ihan jo globaalillakin vertailulla, lähteä purkamaan sieltä, katsoa yksi kerrallaan, kuinka monta johtajan paikkaa siellä on turhana, ja lähteä niitä purkamaan. Sen lisäksi, jos nyt sanon ihan konkreettisen leikkauskohteen, niin mun mielestä kun mennään vuoteen 2021, niin esimerkiksi meillä Sastamalla saa useita kirjastoja, niin mun mielestä voidaan pohtia, että voidaanko tätä kirjastoverkkoa leikata, ja sen rinnalle tuoda e-kirjoja, äänikirjoja, että tässä olisi semmoinen kehittämisen paikka, että ne rakennukset on aika kalliita ylläpitää, että mä en tiedä, kuinka monta kirjastoa tavallaan tarvii yhdessä pienessä kunnassa ylläpitää. Ja kun puhutaan kunnan asioista, on hyvin tärkeää miettiä, että peruspalikka on kunnossa. Eli koulutukseen riittää rahoitusta, infrastruktuuri toimii ja että tänne Helsinkiin pääsee sekä pyörällä, jos haluaa, kuten myöskin autolla. Se, että ruvetaan autoilijoita laittamaan kärsimään. Koko Suomi ei ole Tampere tai Helsinki. Siellä on ihan oikeasti ihmisiä, jotka tarvitsee autoja. Ei vaan ne ihmiset, jotka eivät pääse julkista käyttämään, vaan myöskin lapsiperheet tai ne ihmiset, jotka käyttävät työssään autoa, vaikkapa yrittäjät, taksikuski. Et meidän pitää tehdä asiat helpoksi ja tavallaan meidän hallinnon tasot mahdollisimman simppeliksi. Nyt tehdään hallintokerroksia ja ihmiset ei pysy enää perässä, että mistä sitä rahaa löytyy. Kuten tämä nyt jälleen kerran valtakunnallinen esimerkki, oppivelvollisuuden pidentäminen. Kuka huolehtii ennen kuin yläasteella päästiin 9. luokalta valmistumaan, niin kenenkään ei tarvinnut miettiä, mitä nuorille sen jälkeen tapahtuu. Nyt se 9. luokalta pääsevä nuori, jonkun on otettava hänestä koppia, varmistettava, että oppi jatkuu siellä pari vuotta lisää. Onko se huono asia? Tehän vastustatte tätä. Ei huono. Me vastustamme sitä sen takia, koska me halutaan, että ne resurssit laitetaan sinne ihan alkuvaiheeseen. Sinnekin koska laitetaan. Jos ei oppilaat pysy jo tässä vaiheessa koulun penkillä, niin minkä ihmeen takia ne vois pysyä sen takia, että eduskunnassa päätetään, että nyt kannattaa opiskella. Opiskelijoiden pitää itse ymmärtää se, että on hyvä opiskella.
saada se käsitys. Ja se tapahtuu sillä, että meillä on aidosti osaavia opettajia, hienoja yksilöitä. Mä itse olin resurssiopettajana tuolla Helsingissä ja mä olin siellä toisen opettajan kanssa. Ja meillä oli 10 oppilasta, haastavaa oppilasta, mutta me saatiin paljon hyvää aikaiseksi. Ja mä en ollut varma, jatkuuko mun työ siellä, koska ei ollut niitä määrärahoja laitettu sinne perustasolle. Ja tästä niin kuin perustasosta, peruspalikan niin kuin huolehtimisesta, se on se niin kuin keskeinen asia tässä. Niin, meillä on tässä nyt oppositio-hallitusasetelma, niin tämä on nyt herkullinen asetelma, että oppivelvollisuuden pidentäminen on asia, mitä tässä pöydässä ei pystytä päättämään, mutta kuitenkin otan teiltä lyhyet kommentit tähän aiheeseen. Onko se tosiaan fiksua, että nyt jos siellä on niin kuin, pudotaan kyydistä jo perusvaiheessa, niin sitten vielä pakotetaan olemaan siellä kyydissä vielä 3 vuotta sitten peruskoulun jälkeen? Arvovalinnat näkyy teoissa, kun kokoomus ja perussuomalaiset oli hallituksessa, he leikkasivat koulutuksesta kaikilta asteilta. Kun me ollaan nyt hallituksessa, me panostetaan koulutukseen kaikilla asteilla. Millä rahalla? Koska tiedetään, että kun koulutukseen panostetaan, meillä on työkykyisiä, hyvinvoivia suomalaisia jatkossakin, jotka selviää siitä kasvavasta taloudellisesta taakasta, mitä perussuomalaiset haluaa asettaa lisää vaikkapa verotusta keventämällä, miljardiluokan verokevennyksillä. Nyt kehysriihessä on päätetty leikkauksesta sinne OKM-puolellekin, sinne tiedepuolelle, niin vihreät on hallituksessa ilmeisesti hyväksymässä tämän. Me vastustimme niitä leikkauksia viimeiseen asti, ja nehän ovat hyvin maltilliset verrattuna siihen, mitä kokoomus ja perussuomalaiset viime hallituskaudella leikkasi. Niitä leikkauksia ei myöskään olla vielä tehty, vaan niistä on... Mutta kyllä ne teot siellä edellisessä hallituksessa näyttää, että kun kokoomus pääsee päättämään, panostetaanko koulutukseen vai ei, niin kokoomus leikkaa. Jos puhutaan Helsingin koulutusmäärärahoista, niin kokoomus on vastustanut myös niiden kasvattamista. Ja sitten kun katsotaan vielä muita kuntia, missä tilanne on vielä heikompi kuin Helsingissä, niin ihan tosissaan joudutaan miettimään, että mitä meidän lapsille ja nuorille tulevaisuudessa tapahtuu. Huostaanottojen määrä on kasvanut esimerkiksi Tampereella. Se on kallista. Se on kova hinta inhimillisesti ja taloudellisesti. Niillä varhaisilla panostuksilla voitaisiin ehkäistä tätä. No, Pinja Perholehto tähän väliin ja sitten Miko Bergbom. Tosissaan, onko tässä ikään kuin oppivelvollisuuden pidentämisessä, onko siinä järkeä nyt, kun siellä on saattaa olla lukemiskyvyttömiä lapsia siellä perusasteella? Eikö panokset pitäisi laittaa sinne? No eihän tässä ole kyse mistään joko-tai-asiasta. Tässä on kyse siitä, että panostetaan sekä varhaiskasvatukseen että perusasteelle että sinne toiselle asteelle. Eli kyllä hallitus on panostanut myös muualle kuin sinne toiselle asteelle huolimatta siitä, että oppivelvollisuus, nimenomaan oikeus, laajenee. Eli kysehän ei ole pelkästään velvollisuudesta, vaan kyse on ennen muuta siitä, että kunnilla on jatkossa yhä vahvempi velvoite huolehtia siitä, että jokainen nuori löytää paikkansa. Ja jos puhutaan siitä, että kuinka merkityksellinen tämä kysymys on, niin pelkän perusasteen tutkinnon varassa ei enää tänä päivänä työllisty. Meillä on yli 10 000 nuorta jokaisesta ikäluokasta, joka jää pelkästään perusasteen varaan. Eli ei ole kyse mistään marginaalipurukasta. Ja jos tämä hieman tätä talouspoliittista keskustelua tästä vielä jatkaa nimenomaan kuntatalouden osalta, niin en voi olla sanomatta sitä, että on Seidan kanssa samaa mieltä siitä, että ei pitäisi aina keskustella veroista, vaan pitäisi ennen muuta keskustella siitä, että miten me saadaan lisää rahaa. Ja jos miettii kuntia, niin kunnathan on aivan valtaisia työllistäjiä, ja kuntataloutta kun katsoo, niin pelkästään vuositasolla joka vuosi, joka ikinen vuosi kunnista aiheutuu työkyvyttömyysmenoista 2 miljardia. Ja nämä on sen tyyppisiä asioita, joihin meidän pitäisi pureutua, ei sellaiset, että me lähdetään aina keskustelemaan siitä, että mistä leikataan, mitä sopeutetaan, vaan ennen muuta se, että millä me saadaan lisää rahaa. Ja se, millä me saadaan lisää rahaa, on se, että me nostetaan työllisyysastetta esimerkiksi vähentämällä näitä ennenaikaisia työkyvyttömyyseläkkeitä. Juuri näin. Bergbom ja Sohrabi siitä lyhyesti. Joo, tuohon heti pakko tarrata kiinni, että edellinen hallitus, tätä edes tämä hallitus ei ole pystynyt palauttamaan niitä kaikkia leikkauksia, mitä on tehty. Niin kuin te leikkasitte niin paljon. Joo, te leikkasitte niin paljon, että me ei voida palauttaa sitä. Ja sitten mä annan nyt tässä konkreettisen esimerkin hallituksen politiikasta sitä oppivelvollisuuden pidentämisen kohdalla. Jalassa on jäätävä viilto, he laittaa siihen laastariin, jossa on Kutsin logo. Eli maksaa paljon, mutta ei auta mitään. Ongelma on siinä, että ammattikoulusta ei valmistu ammattilaisia, koska siellä ei ole resursseja kouluttaa niitä. Mä oon itse ollut palkkaamassa näitä ihmisiä ja nähnyt, mikä niiden osaamisen taso on. Ne on 3 vuotta ammattikoulussa, valmistuu sieltä ammattilaisena eikä osaa yhtään mitään. Se haava on teidän tekemä. Se haava ei ole meidän tekemä, vaan tämä on krooninen ongelma, joka on kestänyt pitkään ja myöskään te ette tule sitä korjaamaan. Te paikkaatte nyt tällä oppivelvollisuuden pidentämisellä asiaa, joka ei oikeasti ole se ongelma. Ongelma on se, että sieltä ei valmistu osaavia ihmisiä eikä siellä ole lähipäiviä, koska siihen ei ole rahaa. Teillä on rahaa laittaa tähän pidennykseen, joka ei ratkaise sitä itse ongelmaa siellä pohjalla. Sormi. Musta Pinja sanotaan tosi tärkeää, ja se on se, että me tarvitaan oikeasti kestäviä ratkaisuja, ei jatkuvia muutoksia, missä ei ihmiset pysy mukana. Ja se, että meillä jää työkyvyttömyyseläkkeelle paljon jengiä, se on iso huoli. Ja yksi huoli on se syy
se syy siihen huoleen on se, että meille kehitetään kaiken maailman kiva juttua ilman, että siinä on järkeä. Kuten tämä maakuntahallinto, mitä ollaan kehittämässä, puolet kuntien veroista olisi menossa sinne, niin uusia hallintohimmeleitä. Ja se ei ole se järkevä ratkaisu kehittää Suomea eteenpäin. Mulla tuli joku toinenkin ajatus, mutta mä kadotin sen, joten jatketaan vaan keskustelua. Vielä viime hallituskaudella kokoomus oli kovasti tekemässä maakuntapohjaista sote-uudistusta. En ole ihan varma, että mikä nyt muuttuu, kun maakuntia vastustetaan. Yksi isoimmista ongelmista on se, että kun ihmisellä on mielenterveysongelma, niin se siirtymä perustasolta erikoissairaanhoitoon ei tapahdu sujuvasti. Yksi on se, että nämä on tällä hetkellä 2 eri tasolla, jotka ei kommunikoi kunnolla keskenään. Nyt se tuodaan kaikki saman katon alle ja sieltä saa apua entistä sujuvammin niin, että kukaan ei putoa sinne palvelujärjestelmän rakoihin. Eli tämä on nimenomaan mielenterveysongelmien ehkäisemiseen muun muassa tehokas toimintatapa. Mielenterveysongelmathan on nyt Suomen suurin syy työkyvyttömyyteen. Ja sen takia me nimenomaan halutaan panostaa mielenterveysongelmien ratkaisuun, mutta samalla kehittää myös niitä juurikin kestäviä ratkaisuja, kehittää sitä hallintoa niin, että se palvelee ihmisiä paremmin. Tällä hetkellä siis kehittämisestä on tullut krooninen tauti. Ihan tosi. Siis koulumaailmassa se huomataan. Vielä jatkaakseni tästä oppivelvollisuuden pidentämisestä. Tosi moni opettaja huolissaan siitä, mitä tämä tarkoittaa sitten heille, kun ei ole edes annettu aikaa valmistautua koko uudistukseen. Ja meidän olisi hyvä miettiä, että voitaisiko me se peruspalikka, eli se järjestelmä, mikä meillä nyt on, korjata niitä valuvikoja siellä ja tehostaa sitä tekniikkaa, että se olisi mahdollisimman tehokas, koska tällä hetkellä myöskin tämä tekniikka oikeasti haastaa aika montaa eri sairaanhoitopiiriä, kuten myöskin viranomaisia. Et jos meillä ei ole tehokkaita välineitä, tehokkaita järjestelmiä, se vie paljon työaikaa ihmisiltä. Ja se vaikuttaa myös tähän työkyvyttömyyseläkkeisiin, kun on liikaa kaikkea tekemistä, koko ajan muuttuu, ei pysytä perässä, kuten tämä oppivelvollisuuden pidentäminen hyvänä esimerkkinä. Tämä on mielenkiintoinen keskustelu siitä, että tässä poukkoillaan oppivelvollisuusiästä maakuntiin ja soteen ja sitten viitataan aina väleistä tähän työkyvyttömyyteen. Iiris nosti hyvin esiin mielenterveyspalvelut ja niiden merkityksen, mutta mun mielestä tällä hallinnolla ja uudistuksilla ei oikeastaan ole merkitystä siihen, että ne työkyvyttömyyseläkkeet, niiden määrä nousisi. Kyllä se on nimenomaan sieltä fyysisestä ja henkisestä terveydestä, eikä niinkään niistä uudistuksista. En ihan nyt tiedä, että mikä on se teidän ratkaisunne sitten niiden taklaamiseen, koska nämä ne eivät kyllä varmasti ole. Nyt hypätään tähän kouluun kuitenkin takaisin. Tässä Seida Sohrabi, tässä nyt tulee ikään kuin tässä viitattiin myös perussuomalaisista näihin maahanmuuttolinjauksiin, niin Seida Sohrabilta kysyisin, olet sanonut, että vieraskielisten määrä koulussa pitää olla alle 20%, mikäli ongelmilta halutaan välttyä, niin pitäisikö kunnissa siis alkaa pitää jonkinlaista lukua näistä vieraskielisten määrästä eri kouluissa, ja olisiko tämmöinen luettelointi edes mahdollista? Luettelo kuulostaa jotenkin liian kovalta sanalta. Mutta mä oon ehdottomasti, kun mä oon itse kasvanut Vaasassa, ja silloin kun mun perhe tuli Suomeen, meitä oli tosi vähän maahanmuuttajataustaisia, päästiin kotoutumaan, oli tavallaan se kantaväestö, joka oli meille esimerkkinä, ja koulussa oli nimenomaan suomenkielisiä. Nyt kun on ollut Turussa opiskelemassa ja nyt Helsingissä ollut tosiaan resurssiopettajana nähnyt sen, niin mitä enemmän samalle alueelle, samaan kouluun tulee samasta taustasta olevia vieraskielisiä, samasta kulttuuripiiristä, uskontopiiristä, se paine olla samanlainen on hirveän kova. Joten mun ratkaisu ja mun toive on se, että me pidetään huolta siitä, että kouluissa olisi se vieraskielisten määrä alle sen 20%, jotta kotouttaminen sujuisi mahdollisimman jouhevasti. Miltä Iiris Suomela tällainen kuulostaa? Kelpaisiko Tampereelta tällainen 20% sääntö? Eihän vieraskielisestä kodista tuleva lapsi ole automaattisesti jotenkin uhka tai riski. Sitä ajattelutapaa tässä kyllä todella vierastan. Nimenomaan pitää tarkastella, että mikä se lasten tilanne on koulussa. Meillä on monia muitakin haasteita kuin se, että suomi ei ole ihmisen äidinkieli. Ja nimenomaan pyritään siihen, että joustavasti voidaan sitten vaikkapa ottaa niitä resurssiopettajia, jakaa lapsiryhmiä ja katsoa se opetus niiden lasten tarpeiden mukaan. Nimenomaan ei niin, että luokitellaan ihmiset suomenkielisiin, ruotsinkielisiin ja vieraskielisiin, vaan aidosti niiden lasten tarpeista lähtöisin. Pidän tällaista luokittelua kyllä monella tapaa todella ongelmallisena. Mehän ollaan kannatettu sitä, että ne alueet, missä on enemmän
haasteita, sinne laitetaan lisärahoitusta, mutta se ainoa kriteeri ei voi olla vieraskielisyys. No mitä, Miko Bergbom, onko tämä se positiivinen diskriminointi, mistä varmaan Tiiris Suomella puhuella tai rahaa sitten tietyille alueille, niin onko se, niin siis lääke? rahaa annetaan tietyille alueille sen takia, että Suomi toteuttaa sellaista humanitaarista maahanmuuttopolitiikkaa ja myöskin työperäistä maahanmuuttopolitiikkaa, joka ei hyödytä Suomea ja josta nähdään, että siitä syntyy ongelmia, kuten Seida tässä hyvin toi ilmi. Ainoa kestävä pitkän tähtäimen ratkaisu on vähentää humanitaarista maahanmuuttoa ja asettaa tiukempia ehtoja meidän työperäiselle maahanmuutolle. Jos meillä jatkuu tämä nykyinen linja, niin se tulee yhä pahenemaan. Me ollaan nähty jo, mihin se johtaa Helsingissä. Mä en edes halua puhua Tukholmasta. No, kaikki te tiedätte, miltä siellä näyttää. Tukholma ei ole Suomessa. Tukholma ei ole Suomessa, mutta se on meidän naapuri, joka on toteuttanut samankaltaista maahanmuuttopolitiikkaa kuin Suomi ja lyönyt miljardeja euroja kotouttamiseen. Mikään määrä rahaa ei ole ratkaissut sitä kroonista ongelmaa, mikä syntyy siitä, kun riittävä määrä väestöä siirretään ulkomailta eri kulttuureista tänne Pohjolaan tulonsiirtovaltioon. Jos saan tarkentaa, Ruotsissa tilanne on se, että siellä on noin 10 kertaa enemmän maahanmuuttajataustaisia. Ja kun mä puhun vieraskielisistä, niin mä uskon, että katsojat ja hyvin moni meistä ymmärtää sen, että vieraskielisiä on vaikka kuka tahansa, tiedätkö, Saksasta tullut, Ruotsista tullut, mutta me puhutaan nimenomaan humanitaarisista syistä maahan tulleista ihmisistä. Heidän kohdallaan syntyvyys on korkea, mutta työttömyyskin on korkea, eli työllistyminen on aika heikkoa. Jos mietitään pääkaupunkiseudulla, niin näiden humanitaarisista syistä tulleiden ihmisten, eli niin sanotusti vieraskielisten tai maahanmuuttajataustaisten, niin heidän osuutensa yleisen asumistuen määrästä on noin 30%. Heidän osuutensa toimeentulotuesta on myös suurta ja koko ajan se kasvaa. Ja nuorten osuus tästä määrästä myös kasvaa ja ongelmia myös on näkyvissä niin kouluissa kuin myöskin muualla. Ja me halutaan puhua näistä vaikeista aiheista nyt tässä vaiheessa, jottei me ajauduta semmoiseen tilanteeseen, että ei voida palata takaisin korjaamaan niitä. Et me ollaan niinku liian myöhässä tässä näin. Tästä on niinku kysymys. Mä tiedän, että tämä on vaikea aihe, mutta meidän on aika puhua näistä vaikeistakin aiheista. Mikä se oli se ikään kuin se politiikka, konsti sitten, mitä kokoomus tässä ehdottaa? Yksi on asuntopolitiikka, eli miten me sijoitetaan esimerkiksi vaikkapa kunnan vuokra-asuntoja. Se on yksi tapa. Ja mä uskon, että me tarvitaan valtakunnallisellakin tasolla keskustelua ja toimia, miten me voidaan houkutella muihin paikkakuntiin maahanmuuttajataustaisia. Se, että me tarjotaan halpoja asuntoja tänne Helsinkiin ja tavallaan otetaan jengiä tänne ja kerätään esimerkiksi Turkuun tai Helsinkiin yhä enemmän maahanmuuttajatausta samasta alueesta tulevia. Heillä on vaikka Koranikoulu, mikä on enemmän niin kuin, tai se paikka, missä he enemmän käy, ne lapset, tai heitä kehotetaan käymään kuin koulussa. Niin tällaiset arvomaailmat, ideologiat, kun ne pääsee juurtumaan sinne alueelle, syntyy rinnakkaisyhteiskunta, niin siitä on vaikea päästä sitten sitä ongelmaa purkamaan. Eli pitäisikö siis ihmisiä kannustaa, eikö ihmiset yleensä asettu sinne, minne asettuu? Pystyykö heitä ikään kuin ohjaamaan? Mä uskon, että politiikalla me pystytään tekemään toimia, millä me saadaan kannustettua, mutta samaan aikaan kyllä meidän täytyy miettiä, kuinka paljon humanitaarista maahanmuuttoa Suomi kestää, koska laatu tulee määrän edelle. Se täytyy muistaa tässä. Siis on Joo, Suomela ja Perholehto, kommentit tähän. Niin. Ensinnäkin puheella ei ratkaista, vaan tekemällä. Me tarvitaan lisää panostuksia kotouttamiseen. Näitä panostuksia perussuomalaiset systemaattisesti kunnista vastustaa. Miksi siihen tarvitaan? Ja kun halutaan, että ihmiset oppii suomea tai ruotsia, niin sehän vaatii esimerkiksi kielten opetusta, mikä vaatii niitä panostuksia. Kun halutaan, että lapset pääsee oppimaan koulussa kunnolla, niin sekin vaatii niitä panostuksia. Ja nimenomaan kun annetaan ihmisille mahdollisuuksia oppia, niin kyllä ihminen oppii ja kotoutuu tänne. Kun puhutaan työllistymisestä, niin ihan merkittävä tekijä on suomalaisen yhteiskunnan rasismi. Ja se ei kohdistu pelkästään ihmisiin, jotka on tänne muuttaneet. Puolet työnantajista muutama vuosi sitten kyselyssä vastasi, että jos he saa valita, niin he ei palkkaa romania. Eli tämä rasismi ei kohdistu ainoastaan maahanmuuttajiin, vaan myös täällä jo pitkään asuneisiin ihmisiin. Tähän on todella puututtava, jos me halutaan, että kaikki pystyy yhdenvertaisesti työllistymään Suomeen. Niin vihreät haluaisi kuntiin antirasistisia toimintaohjelmia. Riittääkö tämä keinoksi, jos on olemassa jokin koulukentässä tai muualla jonkinlainen ongelma tällä sektorilla, niin riittääkö tämmöinen ikään kuin julistaminen tai ohjelma? Meillä on vielä helppoja keinoja, mitä ei ole tehty, niin kuin anonyymi rekrytointi. Ihmisen nimellä ei ole mitään väliä, kun hän hakee töihin, vaan sillä, mitä hän osaa, millaista työkokemusta hänellä on. Kaikkien kuntien, kaikkien työnantajien kannattaisi ottaa käyttöön anonyymi rekrytointi. Kuntien kannattaisi siihen kannustaa. Mä oon nähnyt, kun työnantajat ei tiedä, miten se tehtäisiin. Tässähän kuntien
työnantajapalvelut ja yritykselle suuntavat palvelut voisivat ne olla nimenomaan apuna kertomassa, että miten se sitten tapahtuu. Tarjoamassa sähköisiä järjestelmiä. Varsin pienillä keinoilla voidaan purkaa sitä syrjintää, kun mietitään ihmisten työllisyyttä. Mä haluan sanoa tähän ihan nopeasti. Jos mä olisin työnantaja, jos Suomella olisi työnantaja, niin Suomella tietäisi, että hän ei koskaan palkkaisi pieneen firmaan anonyymisti ketään. Totta kai sä haluat tietää, kenet saatat töihin ja käydä hänen kanssaan vaikka kahvilla ja selvittämässä, minkälainen ihminen on. En mä koskaan palkkaisi jonkun sähköpostin perusteella PK-sektorille. Ehkä kunta voi tehdä näin, ehkä valtio voi tehdä näin, kun veronmaksajien rahoilla ei ole väliä, mutta kyllä sillä PK-sektorilla on merkitystä. Mutta jos alkuvaiheessa otettaisiin tämmöinen... Joo, toki sitä voidaan harkita, mutta kun krooninen ongelma on se humanitaarinen maahanmuutto, ne ihmisten koulutustaso ei ole riittävä tähän yhteiskuntaan, joka on korkean teknologian yhteiskunta. Täällä on tosi korkeat sosiaaliturvan tasot suhteessa verrokkimaihin, joka aiheuttaa sen, että heidän ei edes kannata mennä työmarkkinoille. Tämä on se keskeinen ongelma. Ja tämän kaltaisella humanitaarisella maahanmuutolla ennemmin tai myöhemmin tullaan tilanteeseen, että nykyisen kaltaista sosiaaliturvajärjestelmää ei voida ylläpitää. Se on vaihtoehto, se on arvovalinta. Anonyymi rekrytointi oli niin mielenkiintoinen koukku, että nyt tähän lyhyt kommentti. Kelpaako sellainen konstiksi, Seida Sohrabi? Kyllä, mun mielestä on hyvä idea, siis se, että tämmöinen anonyymi työnhaku, mutta ehkä ei nyt ihan loppuun asti niin, että palkkaukseen asti ei pääse tapaamaan sitä henkilöä, mutta alkuvaiheen niin mun mielestä kannatettava idea. Ja mä haluan nostaa tässä esille ensinnäkin sen, että meillä on tosiaan maahanmuuttajia on erilaisia tässä maassa. On niitä, jotka tulee opiskelun vuoksi. Mä tiedän paljon siivoojia ja muilla tämmöisillä kassoilla, palkka-aloilla työskenteleviä, jotka on korkeasti koulutettuja. He on kuitenkin maahanmuuttajataustassa. Meillä maahanmuutto on tosi laaja ja tosi monimutkainen, tai ei nyt monimutkainen, mutta laaja kuitenkin. Ja tähän maahanmuuttoon mä haluan antaa esimerkin. Meillä on yhä enemmän Suomessa syntyneitä maahanmuuttajataustaisia, vieraskielisiä lapsia, jotka tulevat peruskouluun osaamatta kunnolla suomen kieltä. Tämä on erittäin huolestuttava asia, ja musta se, mitä Ruotsissa tapahtuu, on hyvä katsoa ja on hyvä ottaa ei nyt mallia, mutta varoitusmerkkejä siitä, miten ei pitäisi toimia. Niin, Pinja Perholehto, miten näetkö tätä ongelmana? No näen tässä keskustelussa, mitä tässä käydään, ensinnäkin hyvin monta ongelmaa. Humanitaarista maahanmuuttoa ei ole koskaan aloitettu sen takia, että se olisi jonkinlainen rahalinko valtiolle tai kunnille. Se on ennen kaikkea sitä varten olemassa, että me voidaan huolehtia hädänalaisista ihmisistä. Ja mun mielestä puheet siitä, että ratkaisu maahanmuuttojärjestelmän, ei ihmisten, vaan sen järjestelmän ongelmiin olisi automaattisesti se, että laitetaan rajat kiinni tai vähennetään määriä, niin se on mielestäni väärin. Iiris nosti tuosta hyvin esiin sen, että jatkuvasti esimerkiksi perussuomalaiset esittää, että kuntatasolla pitäisi vähentää kotoutumispalveluita ja niiden määrärahoja. Yhtäältä huudetaan, että on todella ikävää, että maahanmuuttajataustaiset ihmiset eivät työllisty. Totta kai se on vaikeampaa työllistyä, jos ei saa niitä palveluita. Esimerkiksi sen tueksi, että voisi ottaa kielen. Ja mitä tulee sosiaaliturvaan, niin en voi olla sanomatta, että OECD:hän tutki viime vuonna Suomessa työllistymisen suurimpia esteitä ja osin koskee myös maahanmuuttajia. Suurin este ei ole se, että Suomessa maksetaan liian korkeaa ansiosidonnaista esimerkiksi tai ylipäätään sosiaaliturvaa. Suurin työllistymisen este Suomessa on terveydellinen tila ja toisiksi suurin este on se, että yksinkertaisesti ei ole sellaisia työmahdollisuuksia, jotka sille työnhakijalle sopisivat. Niin, lyhyt kommentti Suomella. Niin meillähän on työmarkkinoilla haaste sen kanssa, että ihmisten osaaminen ei kohtaa varsinkaan alueellisia osaamistarpeita, jolloin nimenomaan esimerkiksi sinne ammatilliseen koulutukseen panostaminen, korkeakoulutukseen panostaminen on avain tähän ratkaisuun. Ja näin tämä hallitus on tekemässä, näin on myös Tampereella pyritty tekemään, ja näitä panostuksia nimenomaan koko ajan on oikealta kritisoitu, koska tätä nähdään vaan rahareikänä. Vaikka nimenomaan, kun ihminen oppii, pystyy työllistymään, niin siitä tulee valtavat hyödyt meidän yhteiskunnalle. Se nimenomaan on tämän hyvinvointivaltion pohja, että ihmiset pystyy tekemään töitä ja maksamaan veroja. Me ei silloin voida katsoa sitä niin, että olisi jotenkin vääränvärisiä työllistymään, vaan meidän pitää antaa kaikille mahdollisuudet pärjätä Suomessa. No Seida Sohrabi päättää tämän osion. Joo, haluaisin lähestyä tätä semmoiseen järjen kautta siinä mielessä, että kun meille tulee humanitaarisesta syystä tulevia maahanmuuttajia, useimmilla heillä on terveysongelmia, useimmilla heillä on trauma, useimmilla heillä on sotakokemuksia. Ja tästäkin on uskallettava puhua ja saada se tabu sieltä yhteisöstä katkaistua niin, että ihmiset voi hakeutua hoitoon. Että se ei ole väärin, että sä menet lääkärille kertomaan sun niistä huolista ja tapahtumista, mitä sulla on tapahtunut. Ja tähän maahanmuuttoon on myös hyvä suhtautua sillä tavalla, että
kun meille tulee ihmisiä, jotka tulee vaikkapa Lähi-idästä tai Pohjois-Afrikasta tai alueelta, jotka on kulttuuri tai uskonto hyvin erilaista, niin ei se ihminen, kun se tulee Suomeen, niin ei se heti omaksu tätä suomalaista yhteiskuntaa, vaan sillä on edelleenkin se oma kulttuuri ja näin. Ja meidän on saatava ihmiset niin kotoutumaan, kuten myöskin assimiloitumaan tähän yhteiskuntaan. Se on kaikkien meidän etu, ja siinä se laatu tulee sen määrän edelle. Koska jos emme tehdä sitä, niin kaikki lopulta kärsii tässä maassa. Niin mennään tästä kohti loppusuoraa. Kunnissa tietenkin puolueet tekevät yhteistyötä. Tätä taustaa vasten Pinja Perholehto, olet antanut mielenkiintoisen kommentit. Olet kirjoittanut, että puoluekirjasi joutuu kyllä välittömästi roskakorin, jos nykymuotoiset perussuomalaiset nousevat SDPn kanssa samaan hallitukseen. Niin mikä perussuomalaisissa riipii näin pahasti? No tässä keskusteltiin muistaakseni silloin jonkin sortin rasismista ja fasismista, ja mun mielestä sen tyyppiset puheet ei kuulu politiikkaan ja ne ei kuulu sellaisille puolueille, joiden kanssa sosiaalidemokraattien tulisi tehdä yhteistyötä. Eli kun tässä on nyt nuoren polven poliitikkoja paikalla ja sitten jatkossa ehkä teette tuolla Arkadianmäellä yhteistyötä, jos teette, niin onko perussuomalaiset ajautunut niin vahvasti sitten ikään kuin demareista jostain jonnekin väärään suuntaan, että et näe yhteistyömahdollisuuksia tällä hetkellä? No niin kuin siinä kommentissani Twitterissä silloin kirjoitin, niin puhuin nykymuotoisista perussuomalaisista. Esimerkiksi kuntatasolla on tehnyt yhteistyötä perussuomalaisten kanssa, eli kyse on hyvin pitkälti siitä, että minkälaista käytöstä, minkälaista puhetta sallitaan ja minkälaista politiikkaa myös se ryhmä tekee kussakin paikassa. No Iiris Suomella olet taas syyttänyt perussuomalaisia ilmastodenialismista ja populismista, niin miten se vihreiden ja perussuomalaisten tanssi siellä Tampereella sujuu? Niin, Tampereellahan on tilanne valitettavasti se, että perussuomalaiset veljeilee muun muassa kielletyn natsijärjestön johdon kanssa, osallistuu näihin fasistisiin tapahtumiin ja muutenkin signaloi, että demokratia ei ole varsinaisesti sellainen asia, jolle heiltä kunnioitusta löytyisi. Silloin se yhteistyö on aika vaikeaa, kun lähtökohtaisesti lähdetään kiistämään joidenkin ihmisten ihmisarvo, oikeus olla olemassa ja oikeus osallistua keskusteluun. Kyllä siltä pohjalta on vaikea lähteä keskustelemaan. Ihan samaa mieltä Pinjan kanssa, että jos muutosta tapahtuisi, katkaistaisiin vaikka siteet näihin natsijärjestöihin, niin tilanne olisi silloin eri. No nyt on natsikortti vilahtanut, se on aina kovan luokan kortti, niin Miko Bergbom voi kommentoida tähän ensin. Ehkä Iiris Suomella voisi kyllä myös tarkentaa, että mikä tämä oli tänään. Jos puhuu populismista, niin kannattaa ehkä katsoa ihan ensinnäkin peiliin, että toi natsiveljeily ja kaikki muu, niin Iiris on aika nähty, että ei kukaan ota tuota tosissaan enää. Perussuomalaiset pyrkii puolustamaan Suomen etua, kuten nyt eduskunnassa ollaan tälläkin viime viikolla esimerkiksi nähty. Perussuomalaiset käytti demokraattista oikeuttaan puhumiseen ja hallituspuolueen edustajat suuttu siitä ja huusi koko viikon, kuinka tämä on loukkaus demokratiaa kohtaan. Mä oikein osaan nähdä että mun mielestä toi on niinku käytännössä toi on aika halpaa populismia toi natsipuhe, kun ei muuta keksitä ja fasismiviittaukset. Et perussuomalaiset on aika johdonmukaisesti puuttunut omissa riveissäkin nähtyihin ongelmiin, kuten ollaan huomattu. Meiltä lähti muun muassa yksi kansanedustaja, ja se ei todellakaan ole kevyt päätös ollut myöskään eduskuntaryhmä. Ja se oli hyvä päätös. Ja meidän nuorisojärjestö, mitä sille kävi? Ja saman tien, kun me pystytettiin uusi pystyyn, niin mitä tapahtui? Vasemmistonuoret ja vihreät nuoret irtisanoutu välittömästi, ei edes yrittänyt käydä meidän kanssa keskustelua. Se kertoo tasan tarkkaan siitä, että he eivät kunnioita demokraattista puoluetta eikä sen nuorisojärjestöä, eivätkä edes halua pyrkiä keskustelemaan tai pääsemään keskusteluyhteyteen, vaan tarkoituksena on vaan pyrkiä populistisesti näyttämään omille kannattajille, me emme tee heidän kanssa yhteistyötä ja toisaalta myöskin sylkemään demokratian päälle. Pohjoismainen vastarintaliike kuvaa itseään kansallissosialistiseksi järjestöksi, jonka tavoitteena on valkoisen ylivallan valtio. Ja tämä on se toimija, jonka mielenosoituksissa lukuiset perussuomalaiset toimijat ovat Tampereella ja Pirkanmaalla käyneet, tuoneet jopa tämän liikkeen johtajia esimerkiksi valtuuston pikkujouluihin, mikä kaikki vaan osoittaa halveksuntaa muita ihmisiä ja demokratiaa kohtaan. Vielä senkin jälkeen, kun oltiin käynnistetty tästä järjestöstä rikostutkinta, että joo, natsi on lyhyt tapa sanoa kansallissosialisti, mutta ihan samaa asiaa ne tarkoittaa. Terhi Kiamunkin taisi tuoda sen PVL-aktiivin sinne pikkujouluihin, joka ei ollut perussuomalaisten valtuutettu, joten siinä mielessä voisit puhua edes totta, kun teet väitteitä. No Seida Sohrabi tässä kokoomuksessakin on ikään kuin on hengenheimolaisia enemmän sitten perussuomalaisten suuntaan ja ehkä vihreiden suuntaan, niin miten itse näet tämän, kamppaileeko kokoomus enemmän nyt äänistä perussuomalaisten vai vihreiden kanssa? Miten asemoit puolueesi? Mä oon siis rehellisesti sanottuna niin jotenkin kyllästynyt tähän keskusteluun, että miten kokoomus itsensä asemoi versus vihreät versus perussuomalaiset. No, nyt sitä kysyin, niin kerro mielipide. Joo, siis en sinulta henkilökohtaisesti, vaan yleisellä tasolla. Mä oon liittynyt kokoomukseen vuonna 2008,
Ja mä oon liittynyt sen takia, koska se on isänmaan asialla oleva puolue, joka puolustaa tämän maan etuja siinä, että meillä on työtä, meillä on talouskunnossa ja tänne on tervetullut kaikki ihmiset olemaan ja elämään, mutta pidetään järki mukana. Musta kokoomuksessa on niin konservatiivisia kuin liberaalisempia. Joku voi nähdä mut liberaalisempana, konservatiivisempana, ei ole väliä miten. Mutta mä en niinku tykkää siitä, että kun kokoomus on oma puolue, meillä on vanha perinne, me ollaan oltu tässä Suomessa puolueena jo lähes, olisiko ollut 100 vuotta jo, niin mä en pidä siitä yhtään. Mä en osaa vastata tähän selkeästi, että ollaanko me nyt perussuomalaisia vai vihreisiin päin. Teidän vaalislogan on sydän on oikealla ja te olette viime eduskuntavaalien alla muun muassa slogan oli, että autot kuuluvat teille ja kyllä teillä nyt oikea laita on vuotanut, kun niitä galluppeja katsoo, että kyllä teillä nyt jonkinlaista puoluetoimistolla, jonkinlaista strategiapalveria on pidetty. En osaa siitä sanoa, en ole ainakaan missään pöydissä semmoisissa pöydissä ollut. Mutta mä huomaan sen, että Helsingissä, jos nyt rehellisesti sanotaan, niin Helsingissä on enemmän tämmöistä, ollaanko vihreisiin kallellaan tai ollaanko tähän suuntaan kallellaan. Ja se on lähtenyt siitä keskustelusta itsestään, mitä on mediassa ollut ja mitä myöskin valitettavasti kokoomuslaiset saattaa niin kuin lähteä pyörittämään. Mutta mä oon itse liittynyt kokoomukseen justiinsa periaateohjelmien ja historian ja sen tiedon pohjalta, mikä mulla on. Ja meidän puolueeseen mahtuu erilaisia tyyppejä, mutta sen periaateohjelman ja arvojen mukaan me tässä puolueessa saa olla. Irsumala. Mun mielestä se ei ole olennaista, että mitä mieltä joku puolue on toisesta puolueesta, vaan se, että minkä asian eteen on valmis tekemään tekoja. Petteri Orpo sai eilen 7 minuuttia puhua kuntavaaleista ja maininnut ilmastoa kertaakaan. Ja kyllähän se silloin just osoittaa sitä, että mitä ne prioriteetit on. Ilmasto, ihmisoikeudet ei ole valitettavasti kaikkien puolueiden prioriteetteja yhtä lailla. Ja nyt ajattelen, että nimenomaan kun ihmiset tekee äänestyspäätöksiä, niin olisi hyvä äänestää niiden omien arvojen mukaan. Ei sen mukaan, että minkä puolueen kanssa toinen puolue tekee yhteistyötä tai miltä puolueet näyttää, vaan mitä ne perimmäiset arvot ja teot sitten siellä lopulta on. Kokoomukselle ei ilmasto ole se prioriteetti kuntavaaleissa. Näin, ääneen on lausuttu. Ilmasto ei ole kokoomuksen. Mutta Iiris, mä haluan sanoa, että se, että suu vaahdossa huutaa ilmastonmuutoksesta ja ihmisoikeuksista ei vielä tarkoita sitä, että te teette yhtään mitään tekoja. Niinhän niitä tekoja nyt ollaan tekemässä ja te niitä kritisoitte, kun te niitä vastustatte. Sitä on politiikka. Äänestäjä voi valita, haluaako ilmastotekoja vai ei. Me vastustetaan sitä, että te rankasette sitä työssä käyviä ihmisiä, jotka tarvitsee joka päivä esimerkiksi autoa ja jotka asuu omakotitaloissa, joilla ei ole varaa vaihtaa sitä öljylämmitystä muun muassa. Niin siihen on tullut kotitalousvähennyshelpotuksia. Joo, nyt tehtiin kotitalousvähennyshelpotuksia, mutta se tarkoittaa silti tuhansien eurojen remontteja, 10 000 eurojen remontteja siitä huolimatta. Vaihtoehtoisia tekoja ette ole esittäneet. Aletaan tässä pikkuhiljaa mennä kohti viimeisiä hetkiä. Aamulehti on julkaissut tuoreen gallupin, jonka mukaan SDP on menettämässä kokoomukselle Tampereella ykköspuolueen paikan ja vihreät ja perussuomalaiset hengittävät SDPn niskaan. Niin Pinja Perholehto, eikö yhtään huolestuta, jos pääministerin kotikaupungissakin tilanne on tällainen? No luulen, että siinä näkyy varmasti se, että pääministeri Marin on keskittynyt siihen valtakunnan tason politiikkaan ja työskentelemään pääministerinä eikä niinkään poseeraamaan ja esiintymään siellä Tampereella, että varmasti tämän tyyppiset asiat siinä näkyy. Niin, eli onko Marin sitten menettänyt otettaan SDP-puheenjohtajuudesta vai mitä tarkoitat? En sanonut näin, vaan tarkoitin sitä, että kuntavaalit on aina paikalliset vaalit ja kuntavaaleissa äänestetään sellaisia ihmisiä, jotka näkyy siellä paikallisella tasolla ja on siellä aktiivisia. Ja varmasti Marinin kohdalla näkyy se, että hän on keskittynyt nyt tänne Helsinkiin, mikä on aivan oikein, koska pääministerin täytyy huolehtia ensisijaisesti eduskunnan asioista. Tampereellahan on mielenkiintoinen tilanne. Meillä on pitkään ollut pormestarimalli, se on ollut hyvä tapa johtaa. Sillä on valtava merkitys, että kuka se pormestari on. Kokoomus, vihreät, SDP on aivan tasoissa. Ja nyt näissä vaaleissa pääsee sitten vaikuttamaan siihen, että mikä on se linja. Onko se ilmastoprioriteetti vai ei? Onko se prioriteetti jotain muuta, niin kuin vaikka se autoilun edistäminen? Jos tähän ilmasto vielä sen verran saan sanoa, että kun puhutaan siitä, että suomalainen kuluttaa enemmän kuin intialainen, se on aivan totta. Mutta se johtuu paljon siitä, että meillä on talvi täällä. Me tarvitaan jollakin tavalla sitä lämmitystä. Se on ihan täysin normaalia, että me kulutetaan enemmän kuin joku intialainen tuolla Intiassa. No perussuomalaiset on nyt tässä hakemassa, täällä ei ole yhtään keskustalaista nyt tällä kertaa paikalla, mutta minkälainen tulos nyt sitten perussuomalaisella on nyt tähtäimessä, ette nyt taida kuitenkaan unelmoida nyt ykköspaikasta näissä vaaleissa? Varmasti tullaan joka tapauksessa tekemään ennätystulos ja sehän on tärkeintä se, että kuka on vaalien voittaja tai 2. tai 3, niin ei mulla juurikaan intressejä lähteä arvailemaan tässä kohtaa, että katsotaan kun on äänestetty, niin sittenhän se nähdään. No niin, me aletaan tässä nyt päättelemään tätä lähetystä. Haluan kiittää teitä vieraita,
Tämä oli kunnon debattia, kuten oli tarkoituskin. Ja jääkää toki tänne vielä paikalle seuraamaan seuraavia koitoksia. Ja todellakin, ja kaikki kansalaiset, muistakaa äänestää, käyttäkää oikeuttanne hyväksi. Kyllä, kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia.